Kirkonnalle Tassu on siivonnut jo monta tuntia. Hän on kuullut, että jouluksi pitää koko talo siivota lattiasta kattoon huolellisesti. Mutta voi ei, Töpöli ei ole kuullut siivouspäivästä. Hän on leikkisellä tuulella. Tassua alkaa jo hermostuttaa. On valtava kiire, niin paljon siivottavaa ja sinä täällä vain sotket. Töpöli ei nyt aivan ymmärrä. Ei kai sitä nyt tarvitse aivan koko ajan olla vain siivoamassa. Tassu on ihmeissään, ei vai? Ei tarvitse. Kyllä se joulu sieltä tulee, vaikka ei ihan joka paikka kiiltäisikään. Välillä voi vähän hengähtääkin ja ehkäpä ottaa vaikka pienet unoset.